Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hei! No terve, terve! Meillä pitäisi olla tänään kuvaukset ja tuotetaan räntää. Saa nähdä mitä tulee. En tiedä, joudutaanko perumaan vai mitä tapahtuu. Meidän tuottaja just lähetti meidän biisistä viimeisen valmiin version. Ihan talvifiilis. No olisi kyllä ihan tämmöstä pääsiäissäätä kuvitellut, mutta toivottavasti tää tästä vielä vähän paranee. Tule Ninja! Meillä piti olla tänään Liisan kanssa yhdessä yhdet kuvaukset. Ja ne piti olla ulkona, mutta nyt kun tuolla on ihan järkyttävä räntäsade, niin meidän oli pakko sopia ne sitten ensi viikolle. Ja se oli oikeastaan mun ainoa ohjelma tälle päivälle, koska mä en ollut suunnitellut sen lisäksi mitään tekemistä. Paitsi toki vähän teen tossa kyllä koneella töitä tässä päivän mittaan, mutta nyt mä just mietin, että mitä siitä tekis. Oliko hyvää ruokaa? Oliko hyvää? Mitä sä teet? Mitä sä teet, muru? Koja liikkeitä, mutta kuitenkin semmosia, että nää pystyy kuka tahansa tehdä näitä. Mä olen just lähes kohta salille, niin vetäsen tässä vähän välipalaa. Aamupala smoothie jäi vähän yli, niin suuntaan tai toiseen. Ylös, riitä kyynärtää V-tasolle, tee juoksut. Y-kakko. Kyllä, jos täällä on pidetty eteenpäin. Eli teille. On ihan hirveä nälkää, joten nyt me mennään syömään Oskun kanssa. Me tultiin tänne Tokyo 55. Täällä on tämmönen sushi buffa, 15 euroa. Aika jees. Ihan sairaan hyvää. Niin on. Nyt mulla olisi muuten oikeasti rahaa ostaakin vähän jotain, jos mä haluaisin. Me tultiin meidän läheiselle. Tämmöselle kirpparille. Mä löysin tämmösen mustan bombertakin, missä on tämmöset sidonnat tuolla hihassa. Mä mietin, että otaks mä tän, tää on 9 euroa. Aika hyvän hintainen ja silleen perustakki. Vasen. 2, 3. Tää on sama lähetys, tää on ai, sama hyllypaikka. Okei, no sit se on tullut vaan kahdesta. Lähdetäänkö kohta ulos, Ninja? Mun pitää viedä sut kohta ulos. Niin. Mä ajattelin mennä vielä joogaan tänään, mutta saa nähdä jaksaks mä lähteen. Vähän laiskottaa. Mitä sä sekoot, koira? No just siellä mä haluaisin käydä. Ja Other Stories siis. Mikä se on? No se on se siinä avattu siinä. Lonka-avaukset on niin best. On pakko tulla tähän venyttelee tähän lattialle, kun mä en ehkä jaksakaan mennä joogaan. Elaksa taas reunalla. Meet ilman korttia tänne Sporaan. Tai siis meet ilman lippua Sporaan. Perustadilainen. Ihan höhlä. En oo kerennyt ostaa. Just puhuttiin Katankaa, että me ollaan aina ihan ylpeinä, kun tulee tarkastajat, koska meillä on aina lippu. Niin, ei tarvi hyppää ulos Sporaan. Niin, eikä tarvi ylipäätään stressaa siitä, että tuleeks ne. Koska aina kun ne tulee, sit mä oon vaan silleen, joo, kyllä mulla on lippu. Niin. Samsö on siellä Atelstoreissa, jossa jaksakin käydään. Se on se Samsö vieressä. Joo.
Kiitos. Mennään shoppailemaan vähän uuteen Lidliin. Katsotaan, onks täällä hirveä ryysä. Wow, vähän tää on hieno. Niin jo. Moro, moi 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 moi. Siellä on kukkia. Siellä on kukkia. Moi. Ja sulle, arvaa mitä me tuotiin sulle maksalaatikkoa, baby baby. Mua tuntuu, että tää katkee tää vitsi kassiku. Niinku syödä niin paljon. Ninnillä on koirapäivät. Kissanpäivät koiralla. Koiralla on kissapäivät. Niin on. Nätti auringonlasku. Nyt lähtee vielä pääsiäissiivoukset käyntiin. Eikö olekin ihania pääsiäiskukkia, mitä mä ostin? Oh. Sohvaperunat best. On aivan loppu. Tänään on jotenkin tuntunut ihan superväsyneeltä välillä. Mulla on nyt muutama tosi rankka viikko takana. Ja siis hyvällä tavalla rankka, että on ollut paljon kivaa tekemistä, mutta nyt se niin kuin oikeasti tuntuu. Joten nyt oikeasti lunta palloon. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavissa videoissa. Oikein hyvää yötä. Moi moi.